Perkele! Tiesitkö sä, että valloittava norjalais-espanjalainen artisti Kyle Alessandro vieraili Suomessa viime vuoden lopulla? Tältä Kylen päivä näytti. Päivä alkoi haastatteluilla suomalaisen median edustajien kanssa ja Kyle kävi vierailulla muun muassa radiossa. Kyle osallistui myös erilaisiin haasteisiin ja artistin Catwalk pääsi todelliseen näytön paikkaan. Kyle Alessandro tuli tunnetuksi vuonna 2025 osallistuttuaan Euroviisuihin edustaessaan Norjaa kappaleellaan Lighter. Kyle oli osallistuessaan nuorin Euroviisukilpailija ja uskomaton monilahjakkuus on itse kirjoittanut ja tuottanut kappaleensa. Median tapaamisen jälkeen kiirehdittiin takaisin Warnerin toimistolle, koska luvassa oli ikoninen Warnerin lounaslive, jossa Kyle myös esiintyi. Kyle veti upean shown ja yleisö pääsi lumoutumaan Lighter ja Model-kappaleiden aikana. Lounaslivessä esiintyivät Kylen lisäksi myös meidän upeat Viivi, Felicia, Kääriä ja Vesta. Esitysten jälkeen Kyle kuvasi myös Kääriän kanssa sisältöä. Tältä näytti behind the scenes. Kyle kuvasi sisältöä myös Felician kanssa. Sometrendien jälkeen vierailevat tähdet saivat suomen kielen oppitunnin Kääriältä ja videolla nähdäänkin seuraavaksi Kylen suomenkieliset terveiset, jotka eivät ihan suoraan ole oppikirjasta. Minä rakastaa Helsinkiä. Perkele! Mua! Minä rakastaa Perkele! Kääriän opetustuokion jälkeen Kyle tapasi vielä pikaisesti fanejaan Helsingin keskustassa. Tiesithän sä, että Kyle julkaisi juuri uuden upean singlen Rosary? Ota uusi biisi haltuun nyt!